angels choking on the halos, get them drunk on rose water. Moro. Justiinsa tulin ulkoota. Olin pyöräilemässä. Tuo sata ihan kivasti. Tai no, ei se sinänsä sada paljon, mutta sitten kun mä oon jo tuolla maastopyöräilin tuolla metikös, niin sitten kun sieltä kuusista ja näistä tippuu sitä vettä, niin kyllähän siinä kasvoi aika mukavasti. Sitten kun et takalkasuojaakaan, lokasuojaakaan, niin semmoista asiaa olisi vaan, että kohta on lähestymässä 150 tilaajan spesiaali, tai siis 150 tilaajan tilaajaa on lähestymässä. Eli mä oon päättänyt, että mä teen silloin spesiaalivideo. Eli millaista spesiaalivideota te haluisitte multa? Joo, älkää pyytäkö mitä kannille haastetta, jääsuola haastetta, mitä sprite banaani haastetta tai mitä tän tapasta brain blasters haastetta, koska ne on aivan turhia. Älkääkä mitään mynt, Coca-Cola, on testattu, se sattu. Tai ei sattu, mutta se ei tuntu kivalta. Mut siis niin, älkää pyytäkö mitä semmosia, pyytäkää jotain vähän jännempää. Jotain niinku hienoa. Tai sitten jos vaan tulee jotain muut mieleen. Ihan niinku, jos haluatte jonkun tietynlaisen video. Niin mä vaan voisin sitten semmosen tehdä. joo, eli 150 tilaajaa. Kiitos teille kaikille tosi paljon, ketkä olette mua. Niin, kiitos paljon teille kaikille, ketkä olette tilannut mut. Ja katsotte mun videoita. Vaikka ei aina välillä olekaan mitä mä oon parasta. Eikä aina olekaan. Tai eikä ollenkaan olekaan, ihan mitä itse tykkäätte. Mutta eli joo, ehdotelkaa tohon alas, että millaista spesiaalivideota haluisitte. Ja mähän teen sen heti, kun on 150 tilaajaa. Ja sellaista, ei mulla sit oikein muuta, että aamen. Mutta mä en nyt häiritse sen enempää. Koska te olette kuitenkin varmasti kyllästynyt tähän jo. Että ei siinä sen muuta. Ehdotelkaa sitä spessua. Niin mä pistän toiveenne toteutukseen todennäköisesti. Joo. Voi olla enemmänkin toiveita. Katsoin, että mä voin tehdä montakin spessua. No okei, se on tyhmä, mut joo. Eli sitä spessuehdotuksia. Se on sitten. Then moro.